Hyvää huomenta Keuruulta. Ollaan tuossa justiin aamiainen syöty ja viimeisiä mikkihiirikahvia juodaan. Siellä komeasti aurinko alkaa nousemaan ja taivaskin on aika kirkas. Mutta meiltä on hävinnyt yksi päivä. Me ollaan Keuruulla ja tuossa toissapäivänä eli eilen aamulla me oltiin vielä Tuurissa. Ja jostakin syystä kaikki eilisen päivän kuvaukset on nyt hävinneet. Eli kortille taltioituneet kaikki meidän mäkeen jumiin jäämiset ja suuret ostokset tuolta Tuurin tavarapuodista. Oliko se kokonaista 2 euroa? Niin kaikki ne on jäänyt pois. Saunahattujen esittely ja niin edelleen. Jostakin syystä tosiaan niin mä eilen tein video koko päivän tai pieniä pätkiä ja sitten yhtäkkiä illalla kun piti alkaa niitä tuolle koneelle syöttää, niin mä huomasin, että kone ei toimi. En saanut niitä millään ulos ja totesin, että kortti on nyt tyhjä ja sieltä ei saanut mitään ylös. Hävinnet kaikki. No ei sille voinut mitään. Et yksi päivä elämästä häipyy. No katsotaan tänään mitä tehdään ja minne mennään. Tultiin Keurulle eilen 3 maissa ja kierreltiin vähän tuota Keurun keskustaa. Ja oikeastaan tuolla Kirkonmäellä etsittiin yhtä geokätköä, jonka piti olla siellä kotiseutumuseon pihassa. Mutta siellä oli pihassa lisäksi semmoinen metrin verran lunta, niin eipä sinne juuri päässyt. Nyt me lähdetään eteenpäin ja mä ajattelin, että piipahdetaan tuossa Leivonmäen kansallispuistossa. Siellä on pari semmoista kivaa niin sanottua puskaparkkia, jossa voisi illaksi jäädä ja myöskin yöksi. Jos ne on huonoja paikkoja, niin sen jälkeen jatketaan matkaa eteenpäin. Auto yöpyi tuossa oikein hyvin, ei ollut mitään ongelmia. Ketään ei käynyt yöllä häiritsemässä. Nyt aamulla tähän muutama auto on tullut. En viitsinyt illalla panna edes tuota ulkopressua tuohon tuulilasille ja sen näkee sitten tuolta sisältä, että se on vettä täynnä. Nyt täytyy rupea kuivaan niitä. Joo, se on tosiaan, kun ei tuota pressua laita päälle ja sisällä on lämmin ja ulkona on kylmä, niin se kosteus kyllä kerääntyy tuohon ikkunaan ja se täytyy siitä ottaa pois. Mutta onneksi meillä on tuommoinen kärsseri-imuri, niin sillä me saadaan lasit puhtaaksi aika äkkiä. Täälläkin varmaan sitä vettä on enempikin. Joo, siinä se näkyy. No, otetaan kärsserillä pois, niin ei valu tuonne auton rakenteisiin. Pappilanniemi ja satama. Siellä me oltiin yötä Keuruulla. Ja oikein hyvä paikka. Jos joskus ajetaan kesällä ohi, niin täytyyhän se käydä katsomassa, että onko siinä hyvät kahvilat. Jos siinä olisi hyvä paikka jopa istua iltaan, niin sehän olisi mukavaa. Tuossa näkyy komea Keuruun kirkko. Sen pihaa kierrettiin ja otettiin muutamia hyviä kuviakin sieltä. No siellä näkyy muuten sitten Keuruun vanha kirkko. Se on puuta. Illalla en nähnyt, minkälainen katto siinä on, mutta nyt kun mennään ohitte, niin vilkaistaan. Perinteitä noudattaen paanukatto. Jyväskylään 63 kilometriä. Se on sellainen tunnin matka ja siitä sitten vähän eteenpäin. Tai oikeastaan alaspäin. Siihen se jäi taas auto tällä kertaa. Marita menee jo kovaa vauhtia kohti maantien alikulkua ja siellä alikulun kohdalla pitäisi olla joku kätkö. Käydään katsomassa, löydettäisikö me se. Joka tapauksessa on hyvä vähän kävellä näin aamulla, ettei heti jäykisty. Musti siellä haukkuu. Arvas heti, että on vieraita tulossa. Tämmöisen synkän sillan alle me nyt tultiin ja ruvetaan etsiä geokätköä. Katsotaan löytyykö. Palataan asiaan, jos löytyy. Todella kauniin päivän teki meille. Ja kätkökin löytyi, nyt ei vaan siippa saa sitä auki, niin minun täytyy vähän auttaa häntä. Paljon on paperia ja paljon on märkää paperia. Nyt mä joudun antaa taas selän Maritalle.
Toivotaan, että hän saa sinne kirjoituksensa. Kuitattu on. Paperi oli vähän kosteita, mutta saatiin me ainakin oma sinne. Kynä hampaisiin ja kätkö oli siinä ja nyt me mennään takaisin autolle. Ja jatketaan ensin tuohon petäjävedelle ja siitä sitten eteenpäin. Siellä se musti häntää heiluttaa ja haukkuu kovaa. Noi. Se oli sitten tämän päivän ensimmäinen kätkö ja saa näkee tuleeko toista. Ajettiin tuossa justi äsken Pitäjäveden vanhan puukirkon ohitte, mutta ei löydetty mistään semmoista niinku ajoreittiä sinne ja ei vitsittu ulkoa, ei kun tuonne umpihankeen lähteä käveleen, niin jätettiin se sitten noille kesäisille kierroksille, jos täällä joskus kesällä ajellaan. Onks Marita nyt tyytyväinen, kun tuli tuo keukatko löydetty? Joo, pitäis aina olla yksi päivässä. Ai yksi päivässä? Niin. Joo. Ainakin. Joo, mutta meillä oli yhtenä päivänä kato 4, niin nythän sit voi jättää 4 päivää välistä pois. Joo. Todella hieno auringonpaiste. Täytyy välillä oikein miettiä, että pitäisikö laittaa aurinkolasit päällä. Marita, sullahan ne oli äsken. Joo. Kyllä se kesä, kevät tästä tulee pikkuhiljaa, uskokaa tai älkää. Katte -3 vaan, ei oo paha. Ei oo paha. Joo, myö jatketaan matkaa ja katsotaan, jos päästään tuonne ABC Vaajakoskelle, että siellä olisi tuommoinen Kemsan tyhjennys, jos saataisiin vaikka tuo Kemsa tyhjäksi. Kyllä se vielä riittäisi yhden yön, mutta jos sen saa tyhjentää, niin tyhjennetään. Se on sitten paravaani saapunut semmoiseen paikkaan kuin Jyväskylä. Ja ruuhkaakin on ihan isossa kaupungissa. Tuossa juuri toi Mopeka ilmoittaa, että kaasu on vähissä. Näyttää siltä, että siellä ei enää niin sanotusti nestepintaa tuossa kaasussa ole. Ja nyt siellä se kaasuuntunut nestekaasu niin vielä kuluu loppuun. 3 päivää se pullo kesti. Eli se oli tuossa reissuun lähdettäessä, ostin sen ja nyt se on sitten tyhjä. Mutta mulla on toinen pullo tuolla, niin ei mitään hätää. Silloin kun ei ollut tuota Mopekaa, niin piti aina suunnitella, että onkohan se tyhjä ja kauankohan se kestää ja niin edelleen. Niin nyt kun se tietää, että se alkaa olla loppu, niin pitää osaa varoa sitä vaihtamista. Hyvä peli, Mopeka. Puolikkaan Kemsin tyhjennys olisi Vaajakoski ABC:llä maksanut 5 €. Sen verran pihimiä se on, että en ruvennut sitä maksamaan. Eli kuskataan nyt mukana sitten tuonne seuraavalle camping-alueelle. On nämä vähän rasvaisia hinnat, vaikka ollaankin ABC:llä. No, me mennään kumminkin kahviin ja sitten mietitään tuosta tuulilasinpesunestettä, koska huomattiin, että se loppui tuossa juuri. Lasinpesunestettä tuli ostettua oikein 2 tölkkiä. Laitetaan toinen tuonne. Ai, sitruunan tuoksuista vieläpä. Laitetaan toinen tuonne autoon. Ensin täytyy tietysti avata konepeltia. Tuossa on näppi. Sen verran hankalaksi tehty tuo täyttö, että siinä pitää tosiaan olla trappi. Sitten se on siinä. Ei ole niitä helpoimpia paikkoja tämäkään. Se on täynnä, ei sinne mennyt kuin 3 litraa. Meillä olisi oho, tässä oli vähän liukasta. Tai ei nyt liukasta, mutta lukolle. Olisi semmoinen 6 kilometriä vielä meidän matkaparkkiin. Tai siihen ensimmäiseen paikkaan, missä ajattelin, että voitaisiin syötä olla. Niin katsotaan löytyykö, tai se löytyy, mutta onko se hyvä paikka ja onko se tyhjä. Joo, jos siellä olisi kiva paikka ja pääsisi vähän kävelemään jotakin polkua pitkin, niin tää saataisiin syvintää päiväkulmaa ja päästäisiin vähän ulkoilemaan. Tai Marita halukas lähtee tuonne metsään kävelemään. Joo. Tämmöisenä päivänä ei autossa kannata istua.
Joo, nää on harvinaista herkkua. Niin. Tien vasemmalla puolella on Leivonmäen kansallispuisto ja tien oikealla puolella on yksityistä maata. Ymmärtääkseni aivan kohta sukellamme kansallispuistoon. Me ollaan kyllä Maritan kanssa tässä samassa parkissa, puskaparkissa oltu muutama kerta. Täytyy katsoa nyt, että onko tuota noin tie auki ja onko sinne tehty mitään lanauksia. No ei ollut. Täytyy käydä kääntymässä vielä, pieni hetki. Joo, tässä olisi ollut ihan hyvä paikka yöpyä, mutta tuossa on 2,5-3 kilometrin päässä yksi toinen paikka, niin käydään vielä siellä katsomassa. Niin, tää oli Kivisuo. Tuossa on pari kilometriä matkaa, 2,5 kilsaa matkaa, niin käydään katsomassa. Tullaan sitten tähän takaisin, tää on kyllä ihan jees mesta. Hyvä paikka nukkuu, sieltä varmaan löytyisi joku grillikatoskin. No oli siellä jotakin tuolla hangen keskellä. Mukavan pieneksi käynyt tää tie tässä. Äsken tuossa ohitettiin tuommoinen ukrainalainen henkilöauto, kaveri oli tuolla jäällä pilkillä. Nippa nappa päästiin ohi, kun hän oli tälle tielle jättänyt autonsa. Tästä paikasta voi melkoisella varmuudella sanoa, että täällä ei ole aikaisemmin oltu, koska ei näytä yhtään tutulta. Tuo äskeinen paikka oli sellainen, missä oltiin oltu joskus aikaisemmin, mutta ei tässä. Jos tää näyttää huonolta, niin sitten me palataan tuohon kesäisen uimapaikan laiturille. No, täällä on sitten parkkipaikka, mutta ei tänne taida oikein mitään mahtua. Ei, kyllä tässä voisi olla. Kyllä tähän mahtuu. Mennään sisään vaan. Tänne vaan. Tässä voisi olla polkuja. Joo, Luupakan lenkki 2,5, Harjunlahti. Joo, tää on hyvä paikka. Kyllä me tässä laitetaan vaatetta päälle, mutta ensin me syödään ja sitten me lähdetään vasta liikkeelle. Tultiin sitten tänne toiselle parkkipaikalle tällä Leivonmäessä. Ja eihän täälläkään mitään isoja polkuja ole, mutta on tässä nyt yksi tämmönen kävelyreitti. Me tuossa Maritalla jäi laittaa autoon vähän ruokaa, niin tuota sen jälkeen, tai lounasta, niin sen jälkeen sitten tehdään tuossa pieni tuota noin kävelylenkki ja katsotaan jäädäänkö tähän yöksi. Ei tämä nyt hassumpi ole tämäkään paikka. Tässä on myöskin näitä niin sanottuja infotauluja Leivonmäestä ja Leivonmäen palveluista. Aika lämmin. Aurinko alkaa jo menee pikkuhiljaa mailleen, mutta ei se meitä haittaa. Me on totuttu pimeään. Kyllähän täällä käveleenkin pääsee, kun laittaa kunnon kengät jalkaan. Joo, hyvä se on, että Leivonmäkikin laittaa pieniä tällaisia korjauksia, että pitkospuita uusitaan ensi kesänä. Tuossa syötiin äsken lounas ja nyt lähdetään tuonne Harujärvelle. Sinne on matkaa kokonaista 400 metriä. Käydään katsomassa, siellä on joku keittokatos, jos siellä vaikka saisi tämmöisen pienen evään syötyä, niin tuota illalla makkaraa grillata. Toivotaan, että tämä polku on tässä hyvässä kunnossa, että sitten pitkin pääsee kävelemään. Ettei ole pehmeä. Ei, tämä on kova. Tämä on oikein hyvä. Pitää vaan pysyä keskellä polkua, ei saa kovasti astua sivuun, koska siellä ei ole sitten kauhean kovaa maata enää. Oiko hieno harjumaisema. Hienon näköistä. Joo. Nyt ollaan täällä Kurun pohjalla kävelemässä. Tuossa on harjua ja tälläkin puolella jonkinnäköistä harjua. Eli ollaan tullut tällaiseen paikkaan. Tuollahan meillä näkyykin jo oikealla tuommoiset katokset ja toivotaan, että siellä on puuvaja ja paljon puita. Otetaan eväät mukaan illalla ja tullaan tänne grillaamaan. Otsalamppu mukaan, niin hyvin nähdään. No, täällä on hieno paikka. Onko täällä jopa sauna? Ei kai sentäs. Täällä on hienot keittokatokset ja muut. Saa näkee, onko täällä ketään muuta ulkoilijaa kuin me näin kauniina tiistai-päivänä. Eikö tänään ole tiistai, Marita? Tiistai.
Täällä olisi hiukkasen puutavaraa poltettavaksi. Joo, ei tarvitse paljon edes sahata, kun täällä on valmiiksi pilkottu, että kirveellä mätkii vähän pienemmäksi. Ja Fiskarsin kirves, voi. Jossakin tuolla Etelä-Suomessa toi häviäisi 2 tunnissa. En tiedä, koska tuohon oli tuotu, mutta ihan mukava, että semmoinen hyvä kirves on. Siinä on hyvät WC-tilat. Tässä on. Oi, ku hieno paikka. Kyllä tänne nyt kehtäisi Marita tulla vai? Joo. Että illalla tultaisiin vähän tähän. Niin. Joo, ja siinä on hyvä pöytä ja... Ja vielä tällä hetkellä on aivan mahtavat maisemat. Mennään tuohon laiturille hiukka katsomaan. Kyllä tässä tuntee itsensä etuoikeutetuksi, kun saa tämmöisissä paikoissa viettää aikaa. Siinä on varmaan leivo. Aika kesy. Ei lähde minnekään. Joo, se oli nimeltään Harjujärvi tämä paikka. Et kesällä täällä voi olla todella ruuhkasta, mutta näin talvella niin vain harvat ja valitut. Karavaanarit käy täällä. Hieno. Eikö tässä ole hiihtolatu? Me tarvitaan lähteä sitten tuonne autolle kohta ja kello on nyt noin 2, niin joskus tuossa 4-5 aikana tullaan tänne. Otetaan kassit mukaan ja eväät ja tehdään kunnon grilli-ilta. Todella hieno paikka. Oliko tämä Harjujärvi? Jo edelleen. Niin tämä on edelleen Harjujärvi, joo. Tuossa piti oikein 2 minuutin välein katsoa kartasta, että mikä sen nimi oli, kun heti kun päästään kartan pois kädestä, niin unohtaa. Mutta semmoista se on meidän jo vähän iäkkäämpiä elämä. Joo, ilma on kyllä kuin linnun maito. Ei voi muuta sanoa. Eihän täällä ollut pakkasta. Oliko tämä plussa? Plussa oli 1 aste. Niin. Plussa oli 1 aste. Tämä on kerran käyty Maritan kanssa täällä, eikö oki? Mutta se oli tuolla toisella puolella on kerran käyty. Ja silloin, me oltiin vielä telttailevia nuoria ihmisiä. No ei kovin nuori, mutta me oltiin teltalla liikkeellä ja siellä oltiin yhden keittokatoksen vieressä teltassa muutama yö. Ja siihen aikaan ei näkynyt ketään muuta. Tsekkiläinen pariskunta tavattiin makkaranpaistopaikalla. Me ei puhuttu englantia, ei he puhuneet englantia, eikä me puhuttu tsekkiä, eikä he puhuneet suomea, niin siinä käsimerkeillä vähän juteltiin. Se oli siinä. Hyvin pärjättiin. Mutta siitä on aikaa varmaan 20 vuotta. Niin. Joo. Me voidaan lähteä vähän tuonne autolle päin, niin saadaan sitten ottaa vaikka pienet päivätorkut. Joo, todella hienon näköinen tämä keittokatos tässä ja siellä on tosiaan WC ja tuossa sitten voi myöskin evästä tehdä, jos tämä paikka alkaa olemaan ruuhkainen. Ja varmaan jossakin vaiheessa on, koska on tämä hienot paikat. Niin. Siinähän se olisi ollut nimi, Harjujärvi. Ei olisi tarvinnut kännykkää käyttää. Tuossa on sitten tuommoinen vieraskirja, siihen täytyy panna pukstaavit varmaan. No laitetaanko tullaan? Joo, kun tullaan uudestaan tänne. Puita aika mukavasti. Täällä ei hirveästi ole polttopuita käytetty. No, me kävetään autolle ja mennään sisälle hetkeksi ja sitten tullaan takaisin. Kun aurinko on menossa juuri mailleen.